Suoraa puhetta ei sen sijaan kannata Venäjällä harrastaa. Putin ilmoitti viikonloppuna ryhtyvänsä taas presidentiksi ja sora-äänet vaiennettiin saman tien. Ilmoitus Vladimir Putinin paluusta Kremliin annettiin Venäjän valtapuolueen yhtenäisen Venäjän puoluekokouksessa. Президент Российской Федерации Дмитрий Анатольевич Медведев. Председатель правительства Российской Федерации, лидер партии «Единая Россия» Владимир Владимирович Путин. Se oli tällainen näytös, jossa tuli mieleen Neuvostoliiton kommunistisen puolueen puoluekokoukset ja rytmikkäät urahuudot ja taputukset. Ja sitten vähän tuli mieleen semmoinen nykyään semmoinen niin Oscar-kaala. Sehän niin kuin ulospäin näytti tosi suloselta ja että on rakkaus ilman ryppyjä, mutta tietysti todellisuudessa eihän se näin yksinkertaista ole. Miten ihmeessä herrat Putin ja Medvedev ovat voineet aikaansaada tämmöisen tilanteen, jossa he voivat lähinnä ilmoitusluonteisesti kertoa, ketkä johtavat Venäjää tulevinakin vuosina? No se on ihan yksinkertaisesti, se johtuu siitä, että se järjestelmä itsessä, se turvallisuusmiesten, turvallisuuskoneiston valta, joka luotiin, niin siellä on tietty se 7000 hengen porukka, ja se on siellä ottanut sen ne johtopaikat. Järjestelmän herrana toimii Putin, ja hänen sihteerinään on ollut, ja tämmöisenä kanslerina Medvedev. Tohtori Arto Luukkanen on teologi, historioitsija ja yhteiskuntatieteilijä. Hän toimii Venäjän ja Itä-Euroopan tutkimuksen yliopiston lehtorina Helsingin yliopistossa. Luukkasen tutkimustyö kohdistuu laaja-alaisesti Venäjän historiaan ja sen nykypäivän politiikkaan. Tutkijalta ilmestyy vajaan kahden viikon kuluttua kirja Medvedev, Venäjän isäntä vai Putinin renki. Kyllähän tässä on selvästi ihan ollut alusta lähtien selvä, että kuka siellä todella johtaa, kuka on se nuorempi partneri, kuka on se hallitsija. Todellisuudessa mikään ei muutu. Sama järjestelmä jatkuu, samat miehet eri miehityksissä ja tämmöinen niin kuin tämän turvallisuusuhkiin perustuvan hallinnon tämmöinen paranoidinen niin kuin asenne tähän ulkomaailmaan, se jatkaa olemassaoloa. Viime viikonvaihteessa julkituodun uuden vallanjaon tieltä raivattiin jo Venäjän talouskasvun arkkitehti, maan vaikutusvaltainen ja pitkäaikainen valtiovarainministeri Aleksei Kudrin. Kudrin oli Venäjällä ensimmäinen näkyvä hahmo, joka tohti arvostella maansa johtajien valtakuvioita. Дисциплину и субординацию в правительстве никто не отменял. Если Алексей Леонидович, вы не согласны с курсом президента, а правительство проводит президентский курс, у вас есть только один выход. И вы знаете какой? Подать в отставку. Дмитрий Анатольевич, у меня действительно есть с вами разногласия, но я приму решение в связи с вашим предложением, посоветовавшись с премьер-министром. Вы знаете что, вы можете посоветоваться с кем угодно и с премьер-министром, но пока я президент, такие решения я принимаю сам. Hän on ollut Putinin läheinen, luotettu henkilö. Hän on siis tämmöinen henkilökohtainen ikään kuin side, joka on se kaikkein tärkein tässä tämmöisessä puolifeodaalisessa järjestelmässä tähän järjestelmäherraan. Siis hänen eroamisensa on kyllä aika vakava merkki siitä, että sillä hallinnossa on paljon voimia ihmisiä, joille tämä ei suinkaan ole hyvä vaihtoehto. Putinin ja Medvedevin roolipeli Venäjän johdossa syntyi alkujaan halusta kunnioittaa sitä perustuslain pykälää, joka rajaa saman presidentin peräkkäiset toimikaudet kahteen. Vuonna 2000 presidentiksi noussut Putin valitsi kahden nelivuotiskauden jälkeen sijaishallitsijaksi Medvedevin, koska ei ollut pelkoa, että tämä olisi kyennyt kokoamaan itselleen oman itsenäisen tukijoukon vallan sisäpiireihin.
Hän ei voinut tässä tilanteessa ketään vertaistansa nimittää presidentiksi, koska se olisi ollut liian vahva. Hän nimitti silloin sihteerinsä. Vähän niin kuin Batman laittaa joskus Robinin ihmepojan tekemään puolestansa työtä, kun hän ei kerkeä. Venäjän demokratia osaa olla omintakeista, vaikka on. Kyllä, siellä on yksi vaikuttava tärkeä ääni ja se annetaan juhlallisesti median edessä ja se ääni sitten ratkaisee. Venäjän kansa saa tietysti äänestää, mutta me tiedämme jo sen tuloksen. Venäläiset itsekin tietävät sen vaalien tuloksen. Joten siinä mielessä kyllähän tämä on, jos ajatellaan Venäjän demokratiaa, niitä demokratian oraita, mitä siellä on, niin kyllähän tämä on kylmä suihku. Yhden vastustajistaan Putin raivasi tieltään jo vuosia sitten. Mikhail Khodorkovskista kertova dokumentti paljastaa, miksi öljypuhatta oli Putinille uhka. Toimittajamme Joonas Turunen tapasi dokumentin ohjaajan Helsingissä, jossa elokuva esitettiin Rakkautta ja anarkiaa -festivaaleilla. Venäjän suurimman öljyyhtiön Jukosin toimitusjohtaja Mikhail Khodorkovski on vangittu. Öljyjätti Jukosin entinen pääjohtaja Mikhail Khodorkovski ei pääse vapaaksi takuita vastaan. Siitä on jo 8 vuotta. Politiikkaan lähteneen liikemiehen Mikhail Khodorkovskin vankeudesta on tullut kuin pienoiskuva nykyajan Venäjästä. Vaikka olisi kuinka rikas, omaa linjaa ei politiikassa pidä ajaa, ainakaan niin pitkään kuin tämä mies on vallassa. Khodorkovskia syytetään veronkierrosta ja 90-luvun sekasorrossa tapahtuneista väärinkäytöksistä. Mutta suurin syy taitaa olla presidentin paikkaa uudelleen tavoitteleva Vladimir Putin. Khodorkovski täytyy pitää piilossa, ettei Venäjän herkkä tasapaino pääse järkkymään. Dokumenttiohjaaja Kirill Tushi lähti Khodorkovskin jäljille 5 vuotta sitten. No. Tomorrow he will be in Kaliningrad. Oh, then and today then I have time. Hello. Sarah. Yes. We would like to make an interview tomorrow with Mr. Peskov. What did he say? Аппарат вызываемого абонента выключен или находится вне зоны действия. And what do you think tomorrow when we could meet? At what time? Actually, I'm not sure about tomorrow. And more than that, I'm not sure about the rest of the year. Ja, sehr schwer, weil am Anfang, als ich diesen Film plante, habe ich den Film erstmal ohne Khodorkovsky geplant, weil ich gehört habe, dass man ihn eh nicht treffen wird. Weil ich gehört habe, dass er in einer geheimen Stadt im Gefängnis ist und dass man mit einer Kamera da auch nicht reinkommt. Und deswegen habe ich erst andere Leute aus der Familie oder aus Freunde oder Feinde versucht zu treffen, um ein Bild von ihm zu machen. Khodorkovskilla on edelleen vaikutusvaltaisia ystäviä. Tushi sai kuitenkin huomata, että monelle nuorelle venäläiselle Khodorkovski edustaa lähinnä roistoa, joka on ryöstänyt tavallisten venäläisten rahoja. And I went to interview him and said, what does it feel like to be the richest man in the world under 40? He was always simple person in terms of his habits. He didn't drove Ferraris, he was not clothed in Versace's or Brioni's, never. That doesn't interest him. But he was arrogant leader of an arrogant oil empire, thinking of himself as a peer to the ExxonMobil owners, to all people in the world of that caliber. Tushin dokumentti piirtää kuvaa oligarkkien tulosta Venäjälle. Valtion öljyomaisuuden myynti pilkkahinnalla tapahtui Jeltsinin hallinnon täydessä hyväksynnässä. Putinin tulo presidentiksi kuitenkin muutti Venäjän poliittisen suunnan. Pian Putin iski silmänsä Jukos-yhtiön valtaviin omaisuuksiin. Ja juuri samaan aikaan Khodorkovski alkoi ohjata rahoja Venäjän oppositiolle. Konflikti Putinin kanssa oli valmis.
25.10.2003 merkitsi loppua oligarkkien valtakaudelle ainakin Venäjän rajojen sisällä. 7 heistä pakeni Moskovasta vielä samana päivänä. Hodorkovskin rahoittaman avoin Venäjä-järjestön entinen johtaja arvelee tietävänsä syyn. Для того, чтобы напугать стаю волков, не нужно убивать всех. Нужно убить одного, самого красивого, самого умного, самого быстрого, там, такого, лидера. Hodorkovskilla on edessään uusia oikeudenkäyntejä, eikä häntä ole kukaan toimittaja päässyt tapaamaan. Kirill Tushi jaksoi yrittää yli 3 vuotta ja aikoi jo luovuttaa. Und da hatte ich nie Hodorkovski geplant, dass sichtbar ist, weil ich gehört habe, ich sehe nicht. Und deswegen haben wir auch Animationen benutzt, schwarz-weiß 3D-Animationen, dieses Phantom Hodorkovski, das zu visualisieren. Und dann plötzlich? Und dann haben wir ihn getroffen, ja. Und dann in dem Moment, wo ich das Interview gemacht habe, 10 Minuten, das waren wirklich 10 Minuten, ich habe sogar selber Kamera gemacht, weil der Kameramann da nicht konnte und wir nicht wussten, dass es klappt. Und dann habe ich gesagt, jetzt hören wir den Film auf, jetzt schneiden wir. Did you consciously choose prison? And if yes, why? Несомненно, меня информировали после ареста Платона о том, что я буду следующим. И мне дали возможность улететь за границу, но я вернулся, понимая о том, что предстоит, так сказать, попасть в тюрьму. Я считал, что я должен отстаивать свою позицию, свою правоту в суде. Видимо, в том числе и из-за несколько наивного представления о правосудии. If you would have a time machine and could travel back in time, would you change something? Знаете, есть такая поговорка, что умный человек находит выход из ситуации, а мудрый в нее не попадает. Ну, возможно, я был недостаточно мудрым. Venäjän presidentinvaaleihin ensi maaliskuussa on sidottu myös Mihail Hodorkovskin kohtalo. Jos Putin voittaa vaalit, pysyy Hodorkovski vielä pitkään vankilassa. Venäjän uhmaamisella on hintansa. Kirill Tushin elokuvan kopio varastettiin 2 ennen ensi-iltaa. Vad tänker du över Ryssland? Werden die irgendwie dich folgen? Was du machst mit diesem Fall Hodorkovski? Ich glaube einfach, ich bin zu klein und die nehme ich nicht wichtig genug. Aber ich will auch gar nicht Leute provozieren, sondern ich würde gerne einen Dialog aufbauen, dass wir mehr verstehen über Russland und in Russland nicht dauernd immer Propaganda wiederholt wird, dass alles vom CIA oder von anderen fremden Mächten, Außerirdischen bezahlt wird und gelenkt.